Yeah, boy. Oh, sótilas. Está inmortal, inmortal. Se inmortal está. Tome. Korpu hiljaa eteenpäin. Herra, jästäs, kuinka mä kuulun? Hei, no niin, mä sätterän. Se oli siis orisella vettä. Hyvä. Vittu, se nosti sen just. Tuo ei ehkä ollut hyvä. Se oli niinku millisekunti. Ja Tommi. Onks se Timi? Vittu menee niinku sanat sekaisin. Hei, sori, mä vaan myöhästin. What the fuck? Mä al painoin shiftia, et se tuli vähän. Elä nyt. Bing, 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 you press a button. Nätti. Oliks se Gravis? Oli, oli. No se selittää. Oli kyllä hyvä kombo. Auttako se mun kuplaa? Saatana. Ketkä kaikki siellä ultaa, niin on ihan virta. Hello, motherfucker. Run. Teleporter online. Katso, mikä ujuu. Kentti on vieläkin takana. Asuin sitä jo. Se on. On vieläkin paraa. Mitä vittua täällä tornissa? No kun osut siihen. Jei! Ossu, mä siihen vielä. Tarvii vähintään 2 sekuntia niinku headshotti, et niinku mä nukutan. Psh, mikä on niin hidas. Mutta mä vielä käännyn. Miten sä et... Oi, no ei jauu. Mä nostin. Tää on ihan vammanen tää seinä. No sitä mä tiiän, että moira on DB. Onks se nano? Oh my god. They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't get into it because they would never understand. Yes, daddy. Oli hyvä paikka, ne oli pakko koittaa. Ei mennäkään huonoa. Okei. Okay. Ah, vielä pitää kannata. Sano voice se. Eikä hiilaa. Nyt menti. Mitä? Meikät puupataan pois. Nyt mennään. Oh man. Älä vittu herää. Ma- oh hell no! Otetaan ne taakse. Syökymä sua. Ah, mulla on krabi. Anna mennä. Sä oot tosta tommosen, heti sit läpi. Oh, no ne ei voi vittu. Oho! Mennään. Ei oo. Kuolin, niin mä rakkasin nanoa sun. Nyt mä oon elossa taas. Ai, hemmet, ei tullutkaan taaksepä. Get me! Palataan vähän. Ei kun nyt viedään. Mitä missä tää korvassa kävi? Tiiva oli hyvä. Missä se traaseri juoksee? Se reko on aika just... Traaker. Lepä, edi! Mä aloittaa! Noniin. Moira lovi. Tähti. Kotiin, nukkumaan. Ei pidi.